alun perin itse ajattelin, että sähköavustin ei mulle ainakaan, koska mä pystyn liikkumaan itsekin, mutta sitten siinä niin tavallaan kelaamisessa, kun pyörätuoli mennään, niin se on aika yksipuolista ja se on semmoinen asia, mikä niin vammaisurheilussakin esimerkiksi itse otan niin huomioon, että ei voi vetää itseensä rikki, koska sit on oikeasti invalidi, jos ei pääse sängystä itse ylös. Sellaisia asioita, mitä monet ihmiset ei niin kuin ehkä ajattele, että vaikka kaupassa käyminen, sähköavusteisen kanssa niin kuin pystyy työntämään kaupassa ostoskärry, joka on niin normaalille ihmiselle täysin normaali toiminta. Tai sitten kun ollaan lomamatkalla ja ostaa jäätelö, niin et se nyt kelaa jäätelö kädessä, koska sun pitää sitä jäätelöä, mutta sähköavusteisen kanssa vaan periaatteessa mennä. Et se on niin kuin monia tilanteita, missä sitä pystyy käyttämään. Et se on niin kuin tämän etu, että tämä on helppo joko laittaa kiinni ja antaa sen pyöri siellä mukana, sen ei tarvitse koko ajan edes päällä. Sitä ei edes huomattu kelatessa. Tai sitten laittaa päälle siinä vaiheessa, kun tarvii sitä avustusta. Ja se, että jos ei sitä käytä, niin se ei niinku tuolia pilaa. Et siellä on se yksi kiinneke, mikä ei juuri näy, eikä se vaikuta millään tavalla muuhun käytettävyyteen. No, tuossa on 20 kilometriä suunnilleen toimintasädettä, että ei välttämättä edes joka päivä sinänsä tarvii sitä ladata. Että puhelimesta voi katsoa paljonko siinä on virtaa ja sitten sieltä pystyy noita ajoprofiileja valitsemaan. Eli jos nyt liikkuu jossain ahtaassa tilassa, missä on ihmisiä esimerkiksi, niin on kiva, että sen ei tarvitse mennä 10 kilometriä tunnissa. Parempikin, ettei mene, että sitä pystyy säätämään niin kuin herkemmin. Ja sitten taas kun lähtee vaikka ulkoilemaan, niin voi laittaa sen 10 kilometriä tunnissa, että se säätöalue on tavallaan sitten erilainen.